Tervetuloa Heikin ja Pasin peliliitariin. Tänään puhutaan tosi tärkeästä jutusta, nimittäin siitä, että missä me pelataan ja miten me pelataan. Eli toisin sanoen me puhutaan siitä, että millaiset järjestelyt pitää olla pelitilanteelle sille hetkelle, kun peli pelataan, ja millaisia eroavaisuuksia eri pelitilanteissa on. Joo, eli mitä pitää ottaa huomioon sekä sen pelaajan että sen pelaajan ympäristön silloin, kun tällainen pelitilanne on käynnissä. Mitä tällaisen pelitilanteen suunnittelemissa kannattaa ottaa huomioon on se ajankäyttö. Se, että kuinka kauan suunnittelee tai aikoo pelata tai kuinka kauan siinä menee. Meneekö, jos sä pelaat mitä vaan peliä, niin meneekö siinä saman verran aikaa? Ei, se riippuu tosi paljon pelistä. Se riippuu siitä, onko se peli verkossa vai onko se niinku, ei verkossa, eli offlineissa, eli online vastaan offline. Se riippuu siitä, onko se, jos se on vaikka joku kilpailullinen peli, mikä pelataan otteluissa, niin se kestää sen ottelun verran. Jossakin peleissä saattaa ottelu kestää tunnin, kun toisessa se normaalisti kestää semmoinen 10-15 minuuttia. No, onko tunti sitten semmoinen aika, että siinä kerkee pelaa jonkun pelin? No, ei välttämättä niinkään. Et jos on taas sitten kyse jostakin sellaista oikein paneutumista vaativasta, siinä vaiheessa monesti on niin, että tunnissa sä pääset vasta niin kuin jokseenkin alkuun. Joo. Ja sit se menee hukkaan se koko homma ja tulee ärtynyt, tuloksena ärtynyt pelaaja. Niin ja todennäköisesti myös ärtynyt joku muu niin osapuoli, jos elää sen pelaajan kanssa. No joo, siis voihan sitä hyvin ajatella, että mitä tapahtuisi vaikka viisi kaveria lähtee pelaa lätkää ennen toista puoliaikaa, yksi niistä lähtee pois. Niin, totta. Niin silloin se joukkue pelaa niin kuin alivoimalla koko tämän loppupelin. Ymmärrän hyvin, jos tämä loppujoukkue on sitten silleen, että tämä nyt vähän niin kuin jättimät pulaa. Semmoinen juttu kuin pelin tallentaminen tai se, että kuinka se pelisessio niin kuin rytmitetään, että jotkut pelit tarjoaa semmoisia tiettyjä pisteitä, missä voi tallentaa ja se tallennus tapahtuu pelaaja itsensä tekemään, eli se pelaaja joutuu itse tietoisesti tallentamaan sen pelitilanteen. Kun sitten taas jotkut pelit on semmoisia, että ne tallentaa sen automaattisesti aina. Niin vähän väliin. Vaikka sen pelin lopettaakin, niin sä et joudu kaukaa enää aloittaa. Kyllä. Et vaan tietysti. Tai sitten voi olla esimerkiksi, että se on tehtävä aina pitää pelata loppuun saakka, niin. ennen kuin sä voit tallentaa. Ennen kuin se tallentuu. Ja se voi liittyä esimerkiksi just tolla tavalla, niin se voi liittyä ihan olennaisena osana sitä pelin mekaniikkaa. Mm. Että sä joudut resurssoimaan esimerkiksi tavaroita tietyllä tavalla sen ennen kuin sä pääset tallentamaan. Mun mielestä tuossa on myös aika hyvä jako niin kuin tolleen online-offline-asioissa. Että online-pelit usein tallentuu silloin, kun tapahtuu joku isompi juttu. Menee joku tehtävä läpi, niin sit se tallentaa sinne niin kuin serverin tietokantaan siitä sun hahmosta tiedon, että tämä ja tämä asia on läpäisty. Ja itse asiassa joissakin peleissä on jopa määrätty määrä. Minkä verran niitä tallennuksia pystyy tekemään. Niin, per elikkä, tehtävä. Niin, elikkä, tai ihan jopa koko pelin aikana. Pelin aikana, että se voi olla, että sulla on, että se on resurssi se tallennusmäärä. Niin kuin tehtäväkohtaisia. Joo. Tallennusrajoitteita. Ja Resident Evilit vanhat on semmoisia, mitkä käytti tämmöisiä. Siinä tallennettiin tuolla kirjoituskoneella ja mustekasetit oli sitten niin näitä. Aa. Oli tallennusmääriä, että oli sitten mustekasetit. Niin just, joo, aivan. Oliko niitä mahdollista saada sen pelin? Joo, niitä löysi sieltä sitten. Ai, olipa hauska mekaniikka. Joo. Jos tulee vaikka sähkökatko, ja sit sä et ole tallentanut pitkään aikaan, niin tavallaan se niinku, efektiivinen vaikutus, mitä se sähkökatko tekee, on, että kaikki työ, mitä sä olet tehnyt sen pelin eteen niinku edeltävästä tallennuksesta tähän, se voi olla tunteja, kyllä, niin häviää niinku taivaan tuuliin hukkaa. Ja ton takia mä nimenomaan suosittelisin kaikille, että välttäkää sellaista, varsinkin vanhemmille nyt viestit, välttäkää sellaista modemin irtikiskasemista tai sähköjen irtikiskasemista mistään niin kuin laitteista kesken pelisessioon. Et mieluummin niin, että sopikaa keskenään, että kuinka kauan voi pelata ja miten se, koska se loppuu se pelitilanne ja miten se loppuu. Niin, että on yhteiset pelisäännöt. Lisäksi se toki voi myös vaurioittaa niitä laitteita. Niin, ja on se sitten, niin kuin, on se sitten muksu tai puoliso tai nuori tai kuka tahansa siinä pelaakin. Niin hyvin todennäköistä on, että siinä jonkunnäköinen kiukunpurkaus tapahtuu sen jälkeen, kun tekee sillä lailla. Kyllä siinä yleensä menettää niin kuin aika paljon näin asioita. Että. Joo, ja siis se on niin kuin ikävää tavallaan kaikille. Nyt itse asiassa onkin ihan hyvä puhua siitä, että pelitilanteet silloin, kun paikalla on muita. Mm. Eli
monesti näkee kirjoitettavan vaikka verkossa, että sä olet paikalla, mutta et läsnä. Mm, mikä on itse asiassa, se on aika totta. Se on sen pelaajan huomio on silloin keskittynyt sinne peliin. Ja tässäkin ehkä kommunikaatio auttaa, että juttelee, jos tietää, jos se pelaaja tietää aloittamassa sellaisen pelisession, mihin se tietää, että hän tarvii täyden keskittymisensä. Että se on, silloin ehkä ehkäistään sitä ärtymystä niin kuin molemmin puolin, että toisaalta jos sillä huoneessa joku yrittää jutella, niin sitten kun se ei vastaa ja sitten loppujen lopuksi vastaa, niin kuin vaan tiuskaisee jotain, että no mitä nyt? Aiheuttaa täysin turhan konfliktin. Tuossa ei ole niin kuin asia, mikä olisi voitu keskenään sopimalla. Niin, ja se on ihan niin kuin jees. Mun mielestä se on ihan jees sanottu, että on se sitten metsä tekee puutöitä tai maalaa vesiväreillä tai mitä tahansa harrastaa, niin se, että tavallaan, että jos sä haluat keskittyä siihen, niin sanoo toiselle ihmiselle, että sori, että olen nyt tämän asian takia poissa oleva. Olen nyt pois pelistä hetken aikaa. Niin, mutta itse asiassa juuri tota käytetään myös toisinpäin, että silloin kun sä oot siellä pelissä, ja sä meet käymään vaikka vessassa tai lähdet hakemaan vaikka vettä itsellesi, niin sitten sinne vähintään kirjoitetaan tai sanotaan muille, että sori, että 5 minuuttia, että AFK, niin. Eli away from keyboard. Joo, tai BRB, eli niin. Be right back. Niin, hei, et sori, että mä käyn tosielämässä äkkiä. Niin, jos pelaa niin, että muita henkilöitä on paikalla, niin silloin pitää myös muistaa muutama muu asia. Esimerkiksi se, että paljonko sitä lähtee ääntä. Kyllä. Se, että voi olla, että sitä itse pelistä lähtee ääntä, mikä on toki niin kuin jollakin lailla ratkaistavissa vaikka kuulokkeella. Kyllä. Mutta sitten siitä voi lähteä ääntä, kun sä puhut niille tiimikavereille. Mm-hmm. Siitä voi lähteä ääntä, kun sä käytät jotakin lisälaitetta, jotakin rattia tai polkia. Tai pelkästään jo näppäimistä voi lähteä. Niin, näppäimistä voi lähteä tai siitä ohjaamista voi lähteä. Sitten toki se, että millaisia sisältöjä sillä pelissä on. Eli jos se on aikuisille tehty peli, missä on niinku aikuisten sisältöjä, siellä voi olla seksiä ja väkivaltaa kaiken näköistä muuta tällaista. Niin silloin kannattaa miettiä, että onko sen samassa tilassa lapsia. Ehkä niin, että pelaa näitä ihan eniten aikuisille tarkoitettuja pelejä sitten itsekseen, sitten kun lapset on mennyt nukkumaan. Toki myös toisinpäin, että jos huomaa, että alaikäinen pelaa esimerkiksi jotain tämmöistä, että se sisältö näyttää esimerkiksi epäilyttävältä, niin kannattaa olla sellainen vähän hereillä ehkä siinä. Onkohan toi sun ikäisille ja onkohan niin kuin... Aivan, kyllä. Siitä mä vielä sanon, että se... Jos sä siis yrität keskittyä tosi kovasti johonkin peliin, ja sä et ole ilmoittanut siinä samassa tilassa oleville läheisille, että mä tarvin nyt koko mun keskittymisen tähän peliin, niin silloin niiden lähestyvikahan se ei ole, että ne yrittää ottaa kontaktia ja jutella sulle. Ei niin. Pelaajasta se varmaan tuntuu siltä, mä joskus on käyttänyt sellaista vertausta, että niin kun sä yrittäisit pujottaa niin kuin lankaa neulan silmästä läpi, ja Pasi olisi tuossa puhaltelemassa koko ajan, mä yrittäisin vaan koko ajan. Niin se, siltä se oma tuntuu. Voi jokainen itse kuvitella, kuinka paljon turhaa. Mitä sä oot mieltä noista mobiililaitteista ja paikkatietoon perustuvista peleistä ja sellaisista? No siis, nähän on niin kuin mielenkiintoisena tavallaan niin kuin tuosta pelimaailmaa niin kuin laajentaa hyvin paljon. Ja niitä pelataankin sitten kämpästä ulkona. Kyllä. Esimerkiksi vaikka just Pokemon Go:ta. Pokemon Go:n mun mielestä säännöissä ihan lukee, että sä et saa pelata sitä peliä hautausmaalla. Joo. Mikä on ihan ymmärrettävää. Joo. No jos itse kukin nyt miettii, että jos hautausmaalla on vaikka hautajaiset käynnissä ja sitten siellä on joku porukka, ketkä yrittää saada kiinni taskuhirviöitä niin se voi tuntua vähän ikävältä. Kyllä niitä kannattaa miettiä, että missä on ok ja missä on tuommoiset niinku ulkoilureitit on varmaan tosi hyviä paikkoja, samoin kaupunkitilassa puistot. Mutta sitten taas siinä vaiheessa, jos mennään jonkun yksityisalueelle, omalle pihalle, kyllä, jonnekin, silloin ei ole niin hyvä paikka. Kyllä. Että siellä on niinku järki. Niin. Ihan samalla lailla, että jos ajattelee, että harrastaa mitä tahansa muutakin, geokätkentää, vaikka se on tosi lähellä sitä, niin kyllähän siinäkin on niinku tietty tämmöisiä... Niinku kirjoittamattomia säännöksiä. Toisaalta tuommoisessa, niin kuin, että bussissakin, kun jos pelaat, se on itse asiassa aika hyvä esimerkki siitä, että kannattaa just miettiä sitten, että millaisia lisälaitteita käyttää pelaajassa. Esimerkiksi bussissa on mun tosi kohteliasta, että ei pidä ääniä päälle tai että on ne kuulokkeet päässä. Sama juttu kotona, jos ei halua häiritä muita ainakaan niillä pelin äänillä, niin silloin voi käyttää kuulokkeita. Silloin myös itse
itse on vähemmän herkkä ehkä sille muulle mölylle, mitä siellä ympärillä tapahtuu. Toki kuulokeista täytyy se sanoa, että jos sä käytät kuulokkeita ja kaikki pelinäännöt tulee kuulokkeisiin, ja sitten sä samaan aikaan juttelet niin kuin headset mikin kanssa, kavereiden kanssa, niin semmoinen vinkki, että jos muut tilassa olevat häiriintyy sun kovaäänistä juttelusta, niin laita niitä pelin ääniä pienemmälle. Koska silloin tulee itsekin helposti puhuttua hiljempaa. Kyllä. Ja sitä ei välttämättä huomaa. Kyllä, joo. Se on ihan totta. Ja sitten toki on niinku kaikkea muitakin lisälaitteita, että on vaikka niinku erilaisia peliohjaimia, mikä perustuu liikkeeseen tai kameraohjaimiin, tai vaikka tämmöisiä rattipoljin systeemeitä niinku rallipeleihin. Niin ne kaikki vie tilaa ja vaatii tavallaan sen niinku oman setupin siihen niinku pelaajan ympärille. Ja se vaikuttaa myös siihen, että pitää miettiä, että minkälainen se pelipaikka. Joo, ja siis tämmöiset liikeohjausasiat esimerkiksi, niin jos on tila, jossa on kattokruuno, joka on kovinkin matalalla, niin ehkä kannata pelata sellaisia pelejä, missä liikeohjaus on liikeohjausta ja joudutaan hyppimään. Kyllä, kyllä. Että niin, sieltä tulee kattokruuno tällaisessa aika nopea. Ei mitään, tärppejä. Onko meillä tärppejä, niin? Laitetaan tärppejä. Overwatch on hyvä esimerkki siitä. Se voisi olla silleen, että se on semmoinen niin kuin ottelutyyppi. Joo, siinä on se matsi aina. Siinä on se matsi aina. Se kestää semmoinen noin 10-20 minuuttia se ottelu. Mm. Ja sitten sen mukaan voi pystyä niin kuin miettimään, että okei, että me pelaan tämän ottelun. Mm. Plus siinä on aika paljon sitä kavereiden kanssa juttelemista kanssa. Joo, aivan, kyllä. Mm. Ja sitten semmoinen niin kuin hyvin lyhyitä pelisessioita mahdollistava peli kuin 10 Second Ninja. Eli siinä on tämmöisiä 10 sekunnin kenttiä, niin kenttä pitää aina 10 sekunnissa läpäistä. Ja tota noin, niin se on niin kuin hyvin tota noin, niin nopeita pelisessioita voi pitää. Toki siihen voi käyttää aikaa niin paljon kuin huvittaa, mutta että se on niin kuin mahdollista tosi nopeissa. Niin, 10 sekunnin välein on niin helposti mahdollista lopettaa. Joo, kyllä. Joo. Taikoja. Joo. Niin. Nyt saatiin olla tällainen kiinni. Me oltiin selvästi suunniteltu hyvin tämä. Joo, kyllä. Hei ja seuraava video.